palkakelma on Mr. Matti Yte, ja tänään mä avaan viidennen kalenterin luukun. Jei! Siellä on hahmo, eli lyhyt video tästäkin tulee. Dynamiittisesti. Puuha petänkö mä rakennan. TNT is dangerous. Hiukset päähän. Missä on pää on? The fog. Mitä pää on hävittää? Come on, kamera. Lopettaa se fokus. Kamera nyt loppu se. Fokus. Aloittu nuolosta TNT. Lol. Boom. Kiitos kun katsoitte. Yeah. I'm weak.